Ennen uuden myyntilaskun luomista nettisorista tulee löytyä sekä asiakas että tuote. Myyntilaskua voidaan alkaa muodostamaan joko myyntiosion alta uusi myyntilasku kohdassa tai pikavalikosta luo uusi myyntilasku. Laskun luonti alkaa asiakkaan lisäämisestä. Kenttään voidaan alkaa kirjoittamaan asiakkaan nimeä tai asiakaskoodia, jonka jälkeen hakuehtoa vastaavat asiakkaat listautuu näkyville. Oikean asiakkaan löydyttyä valitaan se listalta. Tarvittaessa uuden asiakkaan voi luoda syötä uusi asiakas linkistä. Laskulle on myös mahdollista valita tilapäinen asiakas, mikäli halutaan luoda lasku asiakkaalle, jolla ei ole omaa asiakaskorttia. Seuraavaksi määritellään laskun perustiedot. Mikäli yrityksessä on käytössä aputoiminimi, voidaan se valita listauksesta. Aputoiminimien hallinta tapahtuu myynnin perustiedoissa. Jos aputoiminimelle on valittu oma laskunumerosarja, päivittyy se automaattisesti laskulle, kun aputoiminimi on valittu. Pakollisia tietoja on laskun päiväys sekä vaihtoehtoisesti maksuehto tai eräpäivä. Lisäksi laskulle voidaan määrittää kirjauspäivä sekä arvopäivä. Mikäli laskulle annetaan kirjauspäivä, määrittää tämä laskusta muodostuvan tositteen päiväyksen. Mikäli kirjauspäivää ei anneta, käytetään tositteella oletuksena laskun päivää. Arvopäivä vaikuttaa maksuehtoon. Mikäli käytetään maksuehtoa, esimerkiksi 14 päivää netto, lasketaan se arvopäivästä. Mikäli arvopäivää ei ole annettu, lasketaan maksuehto laskun päivästä. Toimituspäivä määrittää laskun tuotteiden toimituspäivän. Mikäli yritykseen on myynnin perustiedoissa myyjien hallinnassa valittu henkilöitä myyjiksi, ovat he valittavissa tästä alasvetovalikosta. Viitteemme kenttään voidaan kirjata laskun lähettäjän viite ja viitteenne kenttään laskun saajan viite. Kopioi asiakkaan lisätietokentät laskulle, tuo asiakaskortin lisätietokentät laskulle mukaan. Lisätietokentät löytyvät asiakaskortin lisätietokenttien muokkausvälilehdeltä. Tallenna painike tallentaa tiedot ja vie eteenpäin laskunäkymään, jossa laskulle muodostuu laskunumero ja lasku listautuu myyntireskontraan lähettämätön tilaisena. Vaihtoehtoisesti lasku voidaan tallentaa tilassa luonnos, jolloin sitä ei voi vielä lähettää. Luonnos ei tee laskunumeroa eikä viitenumeroa laskulle ja se näkyy myyntireskontrassa tilassa luonnos. Luonnostilaa voidaan hyödyntää esimerkiksi keskeneräisillä laskuilla, joille tehdään vielä muokkauksia. Laskun tallentamisen jälkeen siirrytään myyntilaskunäkymään. Laskun tiedot-osioon siirtyvät tiedot asiakaskortin tiedoista sekä yrityksen perusasetuksista. Tarvittaessa tietoja voidaan vielä tässä kohdassa muokata. Ohjelma tarjoaa laskulle automaattisesti seuraavana vapaana olevaa laskunumeroa ja laskun päiväykseksi kuluvaa päivää. Maksuehto nousee asiakaskortin oletustiedoista ja laskunäkymässä voidaan lisätä vielä myös viitteenne ja viitteemme tiedot sekä myyjä. Mikäli lasku tulee muodostaa muussa valuutassa kuin euroissa, niin valuutta voidaan vaihtaa. Laskun oikeassa reunassa voidaan kirjoittaa laskulle sisäinen kommentti, joka ei näy myyntilaskulla. Mikäli lasku on muodostettu tilauksesta, tieto tilauksesta näkyy kohdassa laskuun liittyvät dokumentit. Laskun liitteeksi voidaan lisätä oma liite, jossa voidaan myös valita, lähetetäänkö liite laskun mukana vai ei. Liitteen tulee olla PDF-muodossa. Laskun yläreunaan nousee näkyviin laskun tosite. Ennen laskun lähetystä tosite näkyy esikatseluna. Lasku tiliytyy tuotteen takana olevan kirjanpidon tilin mukaisesti käyttäen perusteena asiakkaan laskutusmaata, ellei tätä ole asiakkaan oletusverotuskäsittelyyn muutettu. Yläosassa voidaan lisäksi muokata laskun automaattilaskutusta, mikäli yrityksellä on automaattilaskutus käytössä. Lasku voidaan myös jaksottaa aseta jaksotussääntö -painikkeella ja laskulle voidaan muodostaa maksusuunnitelma. Tämän jälkeen voidaan siirtyä laskurivien syöttöön. Tuotteita voidaan etsiä joko tuotekoodilla tai tuotteen nimellä. Tuote voidaan myös etsiä luettelosta suurennuslasi-kuvakkeen avulla.
Kun tuote on valittu, syötetään vielä kappalemäärä. Yksikkötieto tulee tuotteen asetuksista. Myös tuotteen myyntihinta tulee tuotekortilta, mutta tarvittaessa sitä voidaan vielä tässä muokata. Sama pätee laskentakohteisiin, jotka näkyvät tuoterivin lopussa. Riviselitekenttään voidaan kirjoittaa tarkentavaa tietoa myytävästä tuotteesta. Tuoterivin edessä olevasta nuolipainikkeesta löytyy lisää rivitoimintoja, esimerkiksi rivin kopiointi laskulle. Laskurivien järjestystä voi muuttaa raahaamalla niitä 3 pisteen kohdasta toiseen kohtaan. Näytä sarakkeet painikkeesta voidaan valita, mitä sarakkeita laskurivi näyttää laskunäkymässä. Valinnat eivät kuitenkaan vaikuta laskun PDF-muodolla näkyviin tietoihin. Tuoterivin yläpuolella voidaan lisätä tekstiä ennen tai jälkeen laskurivien. Uusia laskurivejä voidaan luoda lisää laskurivipainikkeesta. Lisäksi voidaan lisätä välisummarivi tai kommenttirivi. Kun laskurivit ovat valmiita, muista vielä tallentaa lasku. Laskun tallennuksen jälkeen lasku näkyy myyntireskontrassa tilassa lähettämätön. Laskua voidaan katsella esikatselupainikkeesta. Kun lasku on lähetysvalmis, lasku voidaan lähettää Lähetä lasku-painikkeesta. Vaihtoehtoisesti lasku voidaan lähettää myös avoimet myyntilaskut näkymästä. Myyntilaskun lähettäminen käydään tarkemmin läpi seuraavalla ohjevideolla.